Moi ja tervetuloa Voitto Studioon. Täällä Terhi Kaasen teidän kanssanne pelailemassa. Missä ikinä oletkaan tai kuka ikinä oletkaan, tervetuloa peliin mukaan. Mutta missä peli? Ehkä se kohta tulee tänne. Mutta sitä ennen minä toivottelin teidät kaikki tervetuloa Maxi tänne Voitto Studion pariin. No nyt on meillä pelikin siinä. Etsi yksi eroavaisuus kuvien väliltä. Kyllä, kerrankin sain mitä halusin, kuulkaa sunnuntai maanantain välisen yön iltapuhteeksi, yöpuhteeksi, aamupuhteeksi. Elikkäs eroavaisuuksia etsiskellään. Vieressäni on 2 leidiä, kuulkaa hyvinkin kesäisissä tunnelmissa. Ja sieltä sinun pitäisi etsiä yksi eroavaisuus kuvien väliltä. 50 € potissa, kun tiedät mikä mahtaa olla tähän oikea vastaus, niin ei muuta kuin tervetuloa pelailemaan. 0709311